안녕하세요. tervetuloa korean kielen kurssille. Onpa kiva nähdä uudestaan. Tänään me opiskelemme, miten korean kielen konsonantit kirjoitetaan. Myös on pieni harjoitus. No niin, sitten kirjoitetaan yhdessä konsonantit. Sinä voit kirjoittaa kynällä paperille tai sormella ilmaan. Kun kirjoittaa korealaisia aakkosia, on kaksi tärkeää sääntöä. Numero yksi, ylhäältä alas. Ja numero kaksi, vasemmalta oikealle. Katsotaan, kuinka monta korean kielen konsonantia sinä muistat. Ensin katsotaan läpi konsonantit, joiden lausuminen lähtee huulista. Mikä tämä on? Joo. M. M. Miten tämä M konsonantti kirjoitetaan? Ensin vasemmalla puolella ylhäältä alas. Sitten yhdistetty osa yhdellä vedolla. Näin. Sitten viimeiseksi vasemmalta oikealle. Joo. Kirjoitetaan uudestaan samalla kun äännetään. M. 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 Toinen on P. Ensin ylhäältä alas kaksi kertaa. Näin. Sitten lyhyempi horisontaalinen viiva myös kaksi kertaa. Ja kirjoitetaan yhdessä. P. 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 Seuraava konsonantti on p. P. Joo, tätä lausuessa ilma tulee paljon ulos. P. Ensin ylhäällä pitkä viiva vasemmalta oikealle. Ylhäältä alas kaksi kertaa. Sitten alhaalla pitkä viiva. Uudestaan. P. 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 Seuraava on P. Joo, se on kaksoiskonsonantti. Kirjoitamisen tapa on sama kuin P. P. Ja taas P. Mutta kaksoiskonsonantti kirjoitetaan molemmat p kapeampana. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Sitten taas yksi, kaksi, kolme, neljä. Joo. Kirjoitetaan yhdessä. P. No niin, sitten muistatko tämä konsonantti? Joo, n. N kirjoitetaan yhdellä vedolla. Näin. Uudestaan. N. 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 Ja seuraava on t.
two konsonantti. Ensin pitkä viiva, joka on päällä, ja sen jälkeen näin. Kirjoitetaan uudestaan. Two. Sitten two. Kun kirjoitetaan two, ensin kirjoitetaan kaksi horisontaalista viivaa ja sen jälkeen yhdellä kerralla. Kirjoitetaan yhdessä. Two. Entäs tämä konsonantti? Ty. Sama kuin ty, mutta kaksi kertaa. Näin. Kirjoitetaan, kun samalla lausutaan. Ty. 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 Seuraavana meillä on l. La, l konsonantti. Olen joskus nähnyt, että opiskelija kirjoittaa l konsonantin väärinpäin. Mutta muista, että tämä l konsonantti on s kirjain toisinpäin. Jolta l vähän näyttää. Tämä l-konsonantti ei kirjoitettu kaikki yhdellä vedolla, vaan ensiksi yhdellä vedolla näin, ja seuraavaksi viivaa, ja viimeiseksi yhdellä kerralla. Kirjoitetaan yhdessä. L. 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 Seuraavaksi kirjoitetaan s. Ylhäältä alas vasemmalle puolelle ja sitten keskeltä lyhyempi viiva oikealle alaspäin. Näin. Uudestaan s. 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 Toinen on s. S. Kirjoitetaan s kaksi kertaa. Tai kummakin vähän kapeampana. Ja kirjoitetaan yhdessä samalla kun äänetään. S. S. Joskus voi nähdä, että s ja s näyttävät vähän erilaisilta, mutta se on fontin takia. Normaali tapa on kirjoita näin. Seuraava konsonantti on tsu. Kun tsu kirjoitetaan, ensin yhdistetty osa yhdellä vedolla ja sitten keskeltä lyhyempi viiva oikealle alaspäin. Ja kirjoitetaan yhdessä. Tsu. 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 Toinen on ts. Ts. Ensin lyhyt viiva ja sitten samalla tavalla kuin tsu. Kirjoitetaan se yhdessä.
Sitten kaksoisversio. Tsu. Joo. Kirjoitetaan tsu kaksi kertaa kapeampana. Ensimmäinen tsu, sitten toinen tsu. Tsu. Joo. Kirjoitetaan yhdessä samalla kun äänetään. Tsu. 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 Hyvä. Joo. Tsu, tsu ja tsu myös voi nähdä vähän erinäköisinä jossain teksteissä. Mutta tapa, miten me harjoittelemme kirjoittamanne tänään, on tyypillisin tapa kirjoittaa nämä konsonantit. Seuraavana. Muistatko, miten tämä äännetään? Joo. Ku. Ku. Kirjoitetaan yhdellä vetolla. Näin. Joo, kirjoitetaan yhdessä. Ku. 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 Toinen konsonantti on ku. Ku. Kirjoitetaan samalla lailla kuin ku. Sitten pitkä viiva vasemmalta oikealle keskelle. Uudestaan. K. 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 Koreassa kirjoitetaan k monta kertaa peräkkäin. Tarkoitan naurun ääntä. K. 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 Esimerkiksi kun kaverit lähettävät viestejä toisilleen, käytetään k-k-k paljon. Sitten kaksois k. Joo, kirjoitetaan k kaksi kertaa. Näin. Kirjoitetaan yhdessä. K. K. Entäs ympyrä? Y. Y. Ympyrä kirjoitetaan vastapäivään. Joo. Uudestaan. Y. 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 Joo. Sinä voit kirjoittaa tämä ympyrä viestin. Ja tämä tarkoittaa okotta. Mutta kirjoitetaan vain ystäviesi tai perheenjäsenten kanssa. H. Ensin lyhyt viiva kaksi kertaa hatuksi. Ensimmäinen viiva on vähän lyhyempi kuin toinen viiva. Sitten ympyrä. Uudestaan. H. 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 Joo. Joku on voinut nähdä erinäköisen H, mutta molemmat on ok. No niin, me opiskelimme, miten korean kielen konsonantti kirjoitetaan. Nyt on harjoituksen aika. Minä sanon saman konsonantin kaksi kertaa, ja sinä voit arvata, mikä konsonantti se näistä on. Jos olet jo tottunut korean kielen konsonanteihin, sitten voit olla katsomatta näyttöä, ja pelkästään kuuntelemisen perusteella kirjoittaa konsonantit, jotka minä annan.
No niin, sitten aloitetaan. Numero yksi. Pö. Pö. Numero kaksi. Tö. Tö. Numero kolme. Lö. Lö. Numero neljä. Sö. Sö. Numero viisi. Tsö. Tsö. Numero kuusi. K. K. Tässä ovat oikeat vastaukset. Tosi hienoa, jos sinä tiesit niistä jotkin oikein. Oliko harjoitus helppo? Oliko vaikea? Ei tarvitse olla pettynyt, jos sinä et tiennyt oikeita vastauksia. Suosittelen, että katsot video muutaman kerran ja harjoittelet konsonantien lausumista samalla kuin kirjoitat niitä. Olet opiskellut, miten kirjoitetaan korean kielen kaikki 19 konsonantia. Ja ensi videossa me opiskelemme, miten rakennetaan tavuja yhdistämällä konsonanteja ja vokaaleja. Nähdään seuraavalla videolla. Heippa!